No mikä vittu? Se elää nyt oikein. Siinä on Aarni. Vittu. Sitten mä lopetan, että otti tätä elytty. On se pakko. Saatana. Kerro vaan eletään, niin vittu on hei. Mä sanoin, että laitoin toi striikit ja siinä näkyy se koodi. Arttu jotain. No niin, sitten hiljaa. Aivan. Mä olen useamman opettajan toimesta kuullut sitä, että tunneilla on erilaista kiusaamista ja nimittelyä. Ja tää ei ole nyt vaan yhden oppilaan havainto, vaan tää on useamman opettajan. Ja nimettynä on Vasi B-luokan poja. Tiedän, että jotkut siihen osallistuu enemmänkin ja jotkut ehkä tässä ryhmässä on syyttömiä, mutta samaa puhuttelua kuin kaikki. Jos kuulen yhdenkin kerran vielä, minä teen sitä kivaa koulukiusaamistapauksen, jolloin teidän vanhemmat kutsutaan tänne koululle. Ja minä laitan teidät rehtorin puhuttelua. Juu. Ja ensinnäkin se on ihan typerä juttu. Niin naurettava juttu kuin olla ja voi. Ehkä menis kerran hauskana juttuna, mutta sen jälkeen jos jatkuu ja jatkuu, menkää pihaan. Teillä on mitään asiaa tässä. No niin. Pihalle. Pihalle. Heti. Ehkä menis kerran hauskana juttuna, mutta se jatkuu ja luokalta asti, niin oikeastaan mun hyvää hyvyyttäni, että mä nyt tästä tee sitä kivaa kulkeissa. Koska siinähän on ideana se, että milloin on vaan sellaista, on ärsyttää, kun te nauratte. Kun mä puhutaan no, vakavasta asiaa. Kato selkäs taakse. Kuka siellä on? Mä en edes saa. Jeme ja Emelikin no, niin, siellä. No nyt niille laitetaan merkit tästä. Mä en jaksa edes väännyä kattomaan. Niin. Voitteko te olla niin järkeä löytää päähän sen verran, että lopetatte sen juttuun? Joo, lääkä. Kuunnella, eikä varmaan kyseinen henkilökään jaksa sitä. Eikä jaksa. No. Mites se mun numero on? No mikä juttu se on? No se on levittänyt. Tää muut voi lähteä pihalle. Jumalauta.